Vimpeli-veto on tullut ensimmäistä kertaa ilmeisesti Fuengirolaan pelaamaan. Joo, kyllä. Itse asiassa ylipäätään Fuengirolaan ensimmäistä kertaa myös harjoittelemaan. Tuossa Benamadeenassa ollaan 3 erillistä kautta oltu, mutta tämä on meille uusi kenttä ja uusi paikka. Miltäs olosuhteet vaikuttaa näin pelin johtajan silmin? No, ilmahan on aivan loistava ja sitä kautta niin kuin, täällä on mukava olla toi. Suomen kevät on aika kolea, niin kyllähän tämä tuo tähän hienon vaihteluun. Ja vaikuttaa kenttäkin ihan sellaiselta, että se pystyy hyvin pelaamaan, että ei ole moittimista. Tuoko kenttä jotain uutta teidän peliinne? Vaikuttaako kentän pinta esimerkiksi jollain tavalla erilaista kuin Suomessa? No, nyt tämä varmaan siinä mielessä hyvän paikka, että kun hallikausi on takana, niin siellä samantyyppisellä pinnalla on pelattu. Että kyllähän pallo tuossa käyttäytyy vähän hitaammin ja hidastuu, mitä Suomessa hiekkateko nurmella. Että siinä mielessä se pitää huomioida tuossa pelaamisessa. Vastajoukkueella on Dahlström, kova iskiä. Miten Dahlström saadaan kuriin? No, me lyödään ruskan Perttu pöytään vastustajaksi, katsotaan kumpi on kovempi. No, sitten ennakkotunnelmat tuohon otteluun. Miten siinä tulee käymään? No, varmasti nähdään tasainen peli ja toivottavasti nähdään myös viihdyttävä peli. Että on ymmärtänyt, että paljon on tulossa kautta tullut tänne Suomestakin ihmisiä ja saadaan hieno tapahtuma. Nyt odotan tiukkaa peliä, mutta totta kai meidän voittoa. Entä Vimpelin tämän vuoden tavoitteet? Onko se edelleen poika kotiin? Joo, 3. mestaruutta lähdetään putkeen hakemaan.